Hei, tänään kerron teille lakimuutoksesta, jonka tarkoituksena on helpottaa lyhyitten opintojen selvittelyä. Nämä enintään 3 kuukauden mittaiset lyhytkestoiset opinnot on tarkoitettu yli 25-vuotiaille työttömille. Opinnot voivat olla mitä vaan, eikä niiden pää- tai sivutoimisuutta selvitetä. Jo aiemminhan on voinut tehdä tämmöisiä 6 kuukauden mittaisia lyhytkestoisia opintoja, mutta näitä on voinut tehdä vain yhdet per työttömyysjakso. Erona tähän aiempaan on se, että 3 kuukauden mittaisia lyhytkestoisia opintoja voi tehdä tarvittaessa useita peräkkäin. Sinun ei siis välillä tarvitse käydä töissä. Kannattaa kuitenkin huomioida, että opinnot eivät voi kuulua samaan kokonaisuuteen. Et voi siis suorittaa yhtä isoa kokonaisuutta pilkkomalla sitä 3 kuukauden mittaisiin pätkiin. Lyhytkestoisten opintojen aikana sinulla on samat oikeudet ja velvollisuudet kuin muutenkin työttömänä aikana. Sinun pitää siis aktiivisesti hakea ja vastaanottaa koko aika työtä. Silloin opinnot ei vaikuta millään tavalla työttömyyspäivärahan saamiseen. Voit ilmoittaa 3 kuukauden mittaisista opinnoista TE-toimistoon tai kuntakokeiluun jättämällä yhteydenottopyynnön oma-asioinnissa. Opiskelusta sovitaan sitten ihan siinä puhelun aikana. Sinun pitää vain kertoa tarvittavat tiedot opinnoista virkailijalle, kun hän soittaa. Suurin hyöty sinulle tulee siitä, että työttömyysturvaan ei tule katkosta tämän selvittelyn ajaksi. Selvittely on siis helppoa ja nopeaa. Voit ottaa yhteyttä meihin koulutusneuvontaan, niin kuulet lisää. Heippa!